Tulla tekemään jopa tästä tulee kauhean. Mä Sakari, mä en tiedä, että kestä tulee olemaan se näistä ei näkyy sitä. Sinne kisoilla vähän autolla. Mä äänet pois, kun on hirveä ääni. Mä näistä 10 kertaa, jos mä hitään, niin mä hitään. Se on kiva, jos mä hittäin. Se on hankala tähän. Mä alkaa tolla. Julla. Taisko? No niin, se lähdetään. Lähdetään keskelle. Tiedä, se on käytössä. Ei tiedä miksi. Tää pääsee tässä mutkassa myös musta ohi. Jep. Ei mun olisi mitään sen. Ei sit tääkin tulee. Ei jumala. Ei. Oikeeta laitaa. Ei voi jakaa. Sitten tää menee mun vasemmalle. Nyt mennään tuohon vasempaan. Ahaa. Tosta ehkä jopa pentyä ohi. Ei tää autolla ei liitä. Riittääkö tehot? Riittää. Tiedässä käyttää. Eikä siltikään liitä suoranopeus mukaan. Mä en ole tuonut tontulla ohi. Ja mä otan paremman mutkan. Hoppala. Hop. Et tuu sieltä. Sä et tuu sieltä. Onks niin vaikea ymmärtää? Siitä upea ohitus. Ja sinne oikeeseen laitaa. Ei päästä ihan. Mennään vähän matkaa eteenpäin. Tää tulee tästä keskeltä ohitse. Tää tulee tosta ohitse. Joo. Tää video on kuvattu jo 2 minuuttia ja jattu ykköskiakka. Aika oli lujaa. Ei sit se vaihtu linjaa. On 4 tällä hetkellä. Tiukka kamppailu tämän vitosen kanssa. Siinä on sopsit, mikä on kulunut pikkasen enemmän ja sit siinä. Noni, ei juma. Me auto varmaan hajoaa tämän kisan jälkeen. Tosta saa kuitenkin oikea linja olla pistetietoksena. Näittekö te? Nyt tohon eteen. Ottaa keskilinja, oho. Uskallis vaihtaa. Se pääsee ohitse, koska mä oon sinne edes. Mä en pääse näistä säijistä ohi. Millään. Vois tarvii niitä rakia. Jos taistelee, mä voin vaan ohittaa ne. Tää on mun suunnitelma. Niin, jos tää toimii, jos tää ei toimi, niin sitä ei toimi. Ja sit siitä. Päästäks mä ohitse? Tää mutkan jälkeen pitäis päästä, kyllä. Ja kääntymis oikealle, me käännytään oikealle myös. Vähän ponnistu. Mennäänkö keskelle vaan? Ei tohon ehkä. Sitten se... Enkä mä olin tyypit pari kilometriä. Enkä mä vähän myöhemmin. Mä pääsen sitä ihmistä ohi. Moissa. Matki. Tässä mutkassa mä oon päästy top 3. Eikö vielä ollaanko tämän muskan jälkeen pitäis päästä tuohon oikeaan linjaan ja kyllä on parempi linja. Ja niin kyllä mä ajan kuusi menestykset tässä pelissä. Keski. Se on sinne todella hyvä. Mene nyt pistopille.
Pistop. Nyt siis oikeesti hyvä pistoppi. Äijät. Medium. Vaikka renkaat olisi mennä, mutta täältä palaan sille. Ei tässä voi kestää näin kauan. Aina. Mitä vittu tää? Kuvattu 5 minuuttia. Älä? Minä tietää koko kisa. Älä. Tajunnut. Tää. Ja Prikola nyt mene, auto menee. Mä oon tästä 2 sijoitusta, vähän monta sijoitusta. Hei, tää ei tule mun eteen. Onneksi tuli tuolta valikolalta. Siitikään ohiteta sitä. Pistesijoitus näkyy. Se on tuossa meidän eessä. Tähän mutkaan, helma mutka paljon parempi linja. No hänee. Ja tästä ei tuu mitään. Keskeltä vaan. Auto mee. Parasta on nopeuteen. Mihin vitsi. Tuolla on nopeuteen. Täällä kuitenkin. Tää on kova. Vois vaikka nää. Ja nää. Niinku. Nyt tästä pistesijoitus. Olisi kova saada. Ja sit on puolustuksen ja se menee valikolle. Me saadaan pisteitä. Me voidaan saada pisteitä. Tää on tosi kova meidän sijoituksella. Tää. 1 piste on nyt, se on niinku miljoona pistettä. 7 minuuttia. 3 kiekkaa maaliin. Hitä. Vielä lähdettiin. Meitä. Ai ei ole mäkin sillä kelloa. Mun nummella. Missä sijoituksia ei tottuu? Ei varma. Mä 2 pistettä. Ei, mitä mä tein äsken? Mennään. Mä en halua päästä enää. Pois. Mä nostan itse sijoituksia. Tosta sijoitus. Siihen oikeeseen. Haasuttiin vaan keskelle joulun. No, onko täysin mulla? Siellä on sopua. Ei se tapahtuu. Jaha! No mä eteen. Lähtee vikakierroksi. Me heitä ottaa koko kisa. Lähtee äijää valikolle. Savuttaja. Mutta muukin ei vippia valikolla. Me ei voi hävitä tätä kisaa enää. Me ei voi mennä meidän pistesijoituksia. Mulla on tosiaan kuitenkin. Se on aika hyvä pistesijoitus määrä. Päästä ja mulla olisi ohitse. Nää keskelle. Ei mennä oikein junaa. Päästään siitä ottaa kunnon lapsupommi. Tää on mun kleessä. No niin nyt tähän kato. Tiedässä avulla. Päästääks mä ohitse ennen mutkaa? Päästään. Pidetäänkö mä sijoitus? Vitonen pakko pitää. Vittu. Suolalle. Päästään suolalle. Mulla ei ole seellässä. Mut siitä mä tekin. Me nousettiin 5. Vitosijoituks. Päivän kisasta. Se päättyy nyt.